No niin, morjesta vaan teille kaikille. Soleksi täällä Feat. Ei. Oot sä Bulju vai oot sä Arttu? Mä oon kaikki. Tässä on Arttu. Hän on mun pikkuserkku. Ja hänen kanssa... Tää vittua sä teet. Ja hänen kanssa me tehdään tänään sellainen video kuin Feikki vs Aito. Eiköhän mennä suoraan videokin. Eli nyt laitetaan naamalle ja eiköhän... Eli tässä on ensimmäinen, tää on sipsit. Niin. No niin, vastut. No niin. Tää... Oo. Tää on vaikea. No niin, voiko ottaa? Joo, voi. Missä siitä tulla siitä kokonaan? Oh my god! Tämä on aivan selvä. Okei, mä oon aika varma. Joo. Tuo eka oli se aito. Joo, eka oli aito ja tää toka oli feikki. Toka oli aivan liian raskainen. Ja niin oli tosi raskainen. Menikö oikein? Kyllä. Yes! Klikka, klikka, klikka. Ensimmäinen oli siis Stafford Broadway. Okei. Yksi. Ai niin, ja häviälle tulee rangaistus sitten. Eli siis, olisikos limun aika? Joo, vaikka. Lipska. Knacknock. Valmistuiko se ääni? Oh shit, tää on vaikea. Kummalle sä laitat eka? Sinulle. Varoitteet kaada. Sano missä kohtaa se on. Arvoitat se päin. Toisella puolella lautasta. Täällä. Jep. Sano sit kun se on lähellä. Aivan lähellä. Ah. Hei. Onks tolle jo kaadettu? Joo. Se on suunnilleen keskellä pöytää. Koska mä olin sinne asti. Ihan just... No. Mitä se? Viesi käsis. Tässä. Ota. No niin, mä annan se sille. No niin. Saatte juoda. No niin. Oh shit. Okei. Wow. No tää oli helppo. Ei tää kyllä oo. No totta. Tätä maistuu sellaiselle enskälle. Joo, vähän ehkä. Miltä vain? Mikä pullo? Siihen saa. Mä en saa kuulla kakasta äänestä jotain. Totta. Mistä se on? Okei, joo, haistapa. Nyt on tosi. Hei, otas. Se on siinä vasemmalla puolella autosta. Joo, tää oli helppo. Se on ihan siinä. Lähdettiin. Ei helppo se on. Tää on helppo. Tää oli helppo. Se on erittäin paskanmakuista, erittäin halavan makuista. Siinä näkee juuri sitä loppuun. No niin. Elikkä ensimmäinen oli aito. Joo. Munake, ensimmäinen oli näitä. No niin. Toinen oli pullosta Pirkan kolavirvoitusjuoma. Ensimmäinen oli telkistä. Se oli hyvä. Coca-Cola. Kuvaatko sä muuten vielä? Kuva. No. Tuleeks patukat? Seuraavaksi tulee Mars. Mars. Ja Nuggets. Mulla pitää olla vähän jotain, millä Pistä ne halki. uudistaa sitä. Juu. Ja sitten tehdä asioita sillä. Kyllä tuntuu aina samalta muutenkin ohjelma. Mutta... Niin, mutta että niinku molemmat saa oman palas. Perfect fixes. Niin Twixissa voi antaa sit patukasta aina se toisella. Pakko vähän. Niin. Löysinhän minä nämä veitsit vihdoin. Leikkaa se saksilla poikki. Ei nyt kerkeä. Kahdita se vaikka vaan. Veitsellä on jo.
Niin. Hyvä pala aina. No niin, otetaan. Hei. Hölkkykö löyki? Missä se on? N, YT nyt. Tän on pakko olla vain. No ne on. Ja se on sitten. On se jotain. Mä oon lähinnä syönyt normaalimaisia. Okei, no. Nyt se on jo. Sä puolestani kyllä olet. Joten. No. Mä nakkasin siellä, koska on pummi. Mä en kävellä sinne asti. Mulla on siellä suussa vielä. Sutsetes. Se on vappu. Ne on aivan saman makuisia. Liukotaan nyt tää Snickersia ja pähkinätoffeesuklaa. Ja jos ei ole mitään eroa. Mä en saa tätä loppuun. Ne, ota kolmas. Makea. Sellaista jää kiinni. Jos pitäisi arvata, niin tuo olisi oikein tuo viimeinen. Sano sä Eka, mitä mieltä sä oot. Et tuo viimeinen oli oikein. Siis kumpaa, Marssia vai Pirkkaa? Se on varmaan tää Marssia tää jälkimmäinen, mitä mä äsken. Mäkin veikkaan, että jälkimmäinen on Marssia. Saitte oikein taas. Pähkinätoffe. Ei kun mitä vittua. Joo, joku pähkinä. Ei pähkinätoffeesuklaa. Joo, tää on joku pähkinä. Snickersia pähkinätoffeesuklaa. Joo, okei. Hyvä. Joo. Toinen. Snickers is my vitun city. Okei, mulla ei oo yhtään mitään hajua. Joo, se on muuten, mä voin sun kutsuit. Mulla ei oo yhtään mitään hajua. Mä veikkaan, että tää jälkimmäinen Mä veikkaan, että tää jälkimmäinen oli se väärä. Mä veikkaan, että tuo jälkimmäinen oli se oikea, sillä tuo jälkimmäinen tuntuu jotenkin sellaiselta kovemmalta. Totta kyllä. Kivemmalta. Joten, no oli teidän viimeiset vastaukset ja Arttu oli oikeassa. Yes. Ja jälkimmäinen oli Snickers. Tässä tunnustelussa Sanka mun motti tunti. voit huomata eron. Aika varmasti huomattikin. Mä tunnustan aika. Joo. Ei, nyt. Joo, mä tiedän nyt. Ja sitten täältä tulee toinen. Plus on tuo. Onks tää nyt se toinen? Arttu saa sen, minkä se sen. Onks tää se toinen? Joo, mä tiedän näin. No niin. Kumpi meistä hävisi? Leo hävisi, koska Arttu sai 1 pisteen enemmän. Kaikki saitte oikein, paitsi Leo sai sen Snickers. Ja mun rangaistus on pitch-läppi poskelle. No niin. Päivätä kovaa. Sille kuuluu kunnon lähtsät saapatrulla, että hardcore. Ai vittu! Älä kaada sitä sarnaa. Ai vittu, mikä leima. Oi vittu. Lue nyt vittu tänne. Mitä vittu? Ai mikä ihana ilta. Niin. Hei.